Mysteeri Waterloon taistelussa kaatuneiden sotilaiden jäännösten katoamisesta on vaivannut tutkijoita ja historioitsijoita jo parisataa vuotta. Tutkijat uskovat nyt ratkaisseensa arvoituksen ja heidän johtopäätöksensä kertovat, kuinka raadollisia me ihmiset olemme aina olleet. Tämä on Mika Horelin videoblogi Huomisen historiaa. Vuonna 1815 käydyn Waterloon taistelun jälkeen on ihmetelty, mihin katosivat aikansa verisimmässä kamppailussa kaatuneiden noin 50 000 sotilaan jäännökset. Puutteellisen sairaanhoidon johdosta myös monet niistä haavoittuneista, jotka olisivat tämän päivän osaamisella pelastuneet, kuolivat muutamassa päivässä haavojen aiheuttamiin tulehduksiin. Koska ruumiita ei 1800-luvun alussa voitu kuljettaa muualle, ne haudattiin paikan päälle. Aikalaiskertomusten perusteella paikannettujen taistelujen aikaisten joukkohautojen paikoilla tehdyissä kaivauksissa on kuitenkin löydetty vain murto-osa niiden ihmisten luista, jotka kuolivat tässä taistelussa. Tutkijoiden mukaan haudat yksinkertaisesti ryöstettiin. Waterloon taistelutanner alkoi vetää haudan ryöstäjiä lähes heti taistelun tauottua. Paikalliset asukkaat avustivat maksusta hautojen ryöstäjiä. He tiesivät, missä joukkohaudat olivat, koska olivat olleet itse niitä kaivamassa. Liikkeellä olivat ensin ne, jotka pyrkivät löytämään käyttökelpoista omaisuutta kaatuneilta. Haluttuja olivat myös muun muassa kaatuneiden sotilaiden hampaat, joista voitiin valmistaa tekohampaita. Ajan kuluessa ja kaatuneiden pehmytkudosten kadotessa viimeisimmäksi haudanryöstöjen kohteeksi muodostuivat lopulta vainajien luut. Waterloon haudat tyhjennettiin luista niin tehokkaasti, että jälkeenpäin alueelta on löydetty vain muutama lähes kokonainen luuranko ja pääkallo. Skotlantilaisen Glasgown yliopiston professori Tony Pollardin johtamassa tutkimuksessa löydettiin 1820-luvulta alkaen useita sen aikaisten sanomalehtien viittauksia siihen, että muun muassa Britanniaan tuotiin Manner-Euroopan taistelukentillä kaatuneiden sotilaiden luista valmistettua lannoitetta. Luulannoitetta pidettiin erittäin tehokkaana muun muassa sen sisältämään kalsiumin johdosta. Waterloon taistelu päätti Euroopassa 23 vuotta riehuneen sotien kauden ja taistelukentille ja joukkohautoihin haudattujen sotilaiden luiden ylösryöstämisestä ja jauhamisesta lannoitteeksi oli tullut kannattavaa liiketoimintaa nopeasti teollistuvassa maanosassa. Ainakin osa taistelussa kuolleista brittisotilaista tai ainakin heidän luistaan päätyi siis kirjaimellisesti kotimaan multiin tai ainakin peltoihin.